Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Taskinen. Happy birthday to you. Mä tuun vähemmän. Ja sama soitettuna. Taitaa olla D. D-moll. Kyllä se on. D7. Jessus 7 se on. Nyt sä tosta vähän tuon vielä muista. Onko joku taskujemma? Otetaan ylätaskuun. Reppana noin se sitten soitellaan. Kiitos, toi oli tosissaan. Kato, skepaa jäi no niin, sinne. mä voin vähän vielä. Mä voin vielä vähän. No pitäis miettiä vähän katsoa kamerat ja kaikki. Niin. Onko vähän nastalla 50? On täällä aimo. No ei vähän aikaa. Hei, tässä on jo harmaata hivuksia tässä mun perukissa, kun oli puoli tuntia päässä. Ai joo! Oliko se suurta tekemässä? Ei, mulla on tätä kultakutrit. Aina. Joo. No, mutta nythän sä voisit tietysti laulaa mulle tää Juisen tämän Marin. Voisitko laula mulle? No aina tykkäät laula nyt. Pikku pätkä laula Marilynille vähän Marilynille. Sä taas Joo. Taivalsin läpi ummen ja lommen löytääkseni sen sylinterin kannen. En mä kyllä. No, etsitään sitä sylinteriä sitten. Joke. Okei, no kohta nähdään vielä. Moi moro. No, toivottavasti ei nähdä painoja. Kiitti vitusti.